No niin, tervepä terve taas ja nythän meillä olisi tämä Next Level 100% vegaaniburgeri testituotteena ja katsotaanpa. Tähän olisi voinut suoraan tuosta aukastakin, mutta tai niin kuin nuo kulmat leikata pois, mutta nämä on sen verran kiinnostaa etukäteen, että mitäs tämä on syönyt. Katsotaanpa, täällähän on. Joo. Niin. Vähän tällä lailla otetaan tästä, mitä ei ole niin pitkin seiniä. Joo. Semmoinen jännä tuoksu on tässä heti. Ja katsotaanpa sitten. Joo, pikkusen metakkaa on nyt tässä, mutta katsotaanpa. Saatatko me näkymään täältä, niin mitäs kaikkia tää on syönyt? Minä en näitä rupia luettelleen, että on niin pitkä lista, mutta eiköhän se siitä tullut selväksi. Ja tuommoiset ravintoarvot on. Mutta joo. Tosiaan mulla on tässä nyt tuunausvälineitä. Kylmäsavulohta on tuohon ja nyt ainut mikä valkosipulin jauhe, eli tehdään tämä perinteinen systeemi, että toinen puoli otetaan niinku ihan niin sanotusti normi ja sitten toinen otetaan sitten toinen puoli sitten niin pannaan siihen vähän tuninkia siihen. Mutta joo, odotellaanpa, tässä on vielä parikymmentä sekuntia tuosta, niin odotellaan se tuosta pois, niin katsotaan minkälainen sitä tulee. Minä koitan tän pitää lyhyenä tän videon, niin kello on nimittäin ja alkaa olla sen verran myöhään. Taki 10 pikkuhiljaa, niin joo, no niin. Nythän se on siellä valmis. Täällähän on höyryt ja no niin. Se on heti tehnyt tuohon. Tehdäänpä nyt heti ensimmäisenä tämä operaation irhaus. Vähän on tämmönen, mutta joo. Tätä minä koitin välttää, kun tämä on tätä tavarata täällä, niin se ei nyt kovin yrjyväis tuolta, mutta näkyyhän tuo sen tekevän. Mutta joo, otetaanpa tuosta. Noin. Joo. Nyt on hetken sen tuossa jäähtyä. Leikataan tuo toinen puoli tuossa nyt samalla. Samalla sitten. Noin. Tuohon sitä on. Kaikki niinku tavarat tuli niinku pois. Tulta pannaan tuohon noin. Ja tämä toinen puoli nyt sitten niinku valmiiksi. Mä oon vähän tuo noin. No, siinä on nyt valmistesti palaaja. Otetaan tuosta nyt niinku ensimmäinen maku, otetaan vaikka tuolta, niin
joo. Tästä testii, että onko tämä mistään kotosi. Joo. Aika lailla on niinku, voi sanoa, että mitään sanomaton tämä maku, että vähän tulee se Hesburgeri väkeä tästä mieleen. Mutta joo. Olisiko se 2.5/5? Katsotaan nyt sitten tämä, että mitenkä tämä tuunattu versio onnistuu. No niin. No. Nyt täytyy kyllä sanoa, että tässä ei nyt oikein kyllä minä en saa makuja tästä irti, että olisiko se 3/5 koko, nyt joku vaikka on tuunattu. Joo. Mutta joo. Tällähän oli hintaa 2.79 ja on sen luokan puolella, että en osta kyllä toista kertaa. Siinä oli toinenkin versio tuosta, niin sen voisi tietenkin testiksi ihan huvikseen ostaa, mutta tämä malli, niin ei jatko. Mutta joo. Ei siitä sen enempää. Semmonen video nyt ja tuota noin. Ei kun seuraava video. Ja se on moro.